vittulia? Mitä vittulia? Mitä vittulia? Vittulia? Mitä saatanaa? Mitä vittulin saatanan saatanaa? Mitä vittulia? Mitä vittulia? Mitä vittulia? Saatana, vaadin sulta ettei lähde tippu hampaita. On jonkun päivä MFLin lampaan. Mitä saatana? Kana annassa, näkee jee. Ei voi koteloa, mut annan teille koteloa. Monesti on lähe himoja, ota suhun, niin home bob. Oni tohelo, lopeta itteeni todella. Lemmin tykkä kyti, mutta elämää vittu sotan komenna potelo. Yhtä vitulla niinku olisi sote bro. Katon itteni peilin, mietin miten kome oon ja lähden raketilla vittu jo some. Mitä vittulia? Mitä vittulia? Oi vittu! Saatana, te duuni aamustyöhön ei joulumuttelion. Toi olihan rehti. Joo, se näkyy. Oh, vittu oli siinä kaudessa. Aion tehdä ehkä tässä vittu. Niin joo, jos vähän kohtaa pitäis tuossa. Mutta Yksi. se jää nyt niinku ottamatta tähän sitten, you know. Sitten sä jäät. Tulee mitään chanssia tähän. Matias! Ja mä soitankin